olkaa turpa kiinni. Mitä? Karusäänet. Onko se vaan ottanut Jimiltä nuo äänet suoraan? Ehkä. Wow!
Pomppuet sakii. Pomppuja ihan helvetin vaarallisesti. Moi, Asmo Akilles. Aha. Mä ajan ylinopeutta, mä oon kaahari. Mäkin. Mä oon kaahari. Mä 90. Mitä? Mä ajan, tässä on 60 ja mä ajan 95. Mä vedin pari shottia liikaa aina tota ajoa. Joo.
minuutin.